Tässä on Kipparikalle taas ja nyt me katsotaan taas uusi leffa, joka on tällä kertaa tällainen siskotahtoisin jäädä. Eli me nyt katsotaan tää, mä en usko, että me nyt kuvataan mitään pätkää tästä niin kuin Nightmareista, mutta me nyt vaan katsotaan tää, että mennään sinne pariin. Hei hei! Älä vaan jätä mua. Lupasin, että sä et enää ikinä hylkää. Miten sä pärjäis ilman mua? Toi ei oo totta. On se. Yksin sä et oo mitään. Kato vittu peiliin. Ite sä et oo yhtään mitään ilman mua. Tällainen hajuton ja mauton pikku prinsessa, jolla ei ollut yhtään omaa ajatusta ennen mua. Vitun tapetti. Hyi vittu. Sä se oot, joka ei oo mitään, tajuut sä? Et yhtään mitään. Eli nyt me katsottiin se leffa ja me ollaan päätetty jo, mitä me annetaan. Eli se tulee näkymään tähän, eli mulla on 4/5. Tässä näette. Niin, ja se jää siihen ruudulle nyt hetkeksi teille. Elikkä, niin, siinä oli hyvä se, että se oli esimerkiksi se oli suomenkielinen, ettei tarvitse lukea tekstejä. Ja sit siinä oli ihan kiltti tyttö vaan ja sit muuttui sellainen Bad girl. sellainen paha, sellainen vaan. Ja sit tulee taas sellainen melko hyvä. Ja siis se oli vaan, musta se oli vaan hyviä käännekohtia ja hyvä leffa, koska se oli suomalainen ja näin. Mut joo, päästetään toinen Kipparikalle. Ja niin. Mun mielestä mä annan sille arvosanaksi 5/5, koska se oli suomalainen, siinä oli hyviä käännekohtia. Ja sitten siinä on hyvä tarina, niin kuin esim. Yksi Emilia-tyttö oli aluksi tosi kiltti, sitten se tutustui toiseen sen kaveriin. Tai no, se tutustui yhteen toiseen ihmiseen. Ja sitten se rupesi tekemään sen katuperryksen ja sitten tuli paha tyttö. Ja ei mulla. Joo, eli täällä oli taas Kipparikalle jälleen kerran, niin kuin varmaan tiedätte jo. Niin, että se olisi ensi video, joka ei tule varmaan täällä. Niin sellainen video, tai ehkä tulee. Mutta tää oli siis osa 2. Eli moikka moi! Ensi video on